Ja totta puhuin, kyllä täytyy sanoa, että niin kuin omasta roolista, aluekehittäjän roolista, niin tämä riemullisuus on ollut sana, joka on ehkä kuvannut, kun on saanut katsoa tätä kehitystä ja olla hyvin pienellä sivulla siinä mukana. Erityisesti minua on lämmittänyt tässä kasvussa se, että meillä on paljon aluerakenteen kannalta ihan uusia paikkoja, missä tämä kasvu on realisoitunut viime vuosina kovin maailmallisella tavalla. Mutta täytyy sanoa, että Merilappi ja sen kasvu on ollut valtavan positiivinen asia. Edelleenkin esimerkiksi Salla tai vaikka Inarissa Neljinin kaltaiset kasvut, niin aluerakenteen näkökulmasta ja meidän maakunnan ikään kuin kokonaiskehityksen näkökulmasta, ne on ollut niitä positiivisimpia asioita. Mutta mä tässä omassa avauspuheenvuorossani oikeastaan haluaisin nostaa kaksi asiaa esille. Ensimmäinen on se, että tällä riemullisuudella on myöskin se toinen puoli. Ja kun me ajatellaan sitä kasvua, niin siihen sisältyy, ihan niin kuin Pertti sanoi mun mielestä, myöskin suhteellisen, no ei voi puhua ihan rajaton, mutta melkein rajaton potentiaali. Mutta tähän kasvuun sisältyy myöskin se vastuu. Ja jos me ajatellaan tätä kehitystä, mikä meillä matkailulla on ollut, sitä pitkäjänteistä tulosta, mitä lappilaiset yrittäjät ovat tehneet, niin nyt mä itse vahvasti toivon, että se tietyn tyyppinen vastuullisuus, tietyn tyyppinen pitkäjänteisyys, se, että nämä näkymät on hyviä, vaikka Finnair lentää, saavutettavuuskin on kohdallaan, niin me malttaisimme tehdä edelleenkin sitä omaa kasvustrategiatyötämme maltilla.